Yrittäjä Riikka Salakari, olet tehnyt tänne Ylöjärvelle ikäihmisten päivätoimintaa varten toimitilan. Kerropa, millä tavalla toimitilan järjestelit ja mitä siellä on hyvää olla? No me lähdimme ihan tästä, tämä oli vuokratila, jonka me lähdimme laittaa sitten meille sopivaan kuntoon, eli tehtiin pintaremonttia, tapetoitiin. Sitten me rakennettiin tuonne Inva-vessa, eli tehtiin sinne semmoinen WC, että siellä pystyy pyörätuolilla hyvin pyörähtämään ja samalla myöskin suihkuttamaan tarvittaessa asiakkaat. Ja sitten me tehtiin tähän tämmöinen toiminnallinen tila, jossa on ruokailu ja askartelu ja keskustelumahdollisuudet, semmoinen olohuonetyyppinen. Ja sitten meillä on 3 makuuhuonetta, joihin mahtuu yhteensä 6 asiakasta päivälevolle. Minkälainen on tyyppiohjelma tällaisen ikäihmisen toimintapäivässä teillä? No meillä rakentuu päivä sillä tavalla, että meillä lähtee hoitajat aamulla tuonne hissille vastaan, kun taksilla tulee asiakkaat, ja siitä sitten köpsytellään tähän sisälle ja riisutaatetaan nuttua pois ja istutaan valmiiksi katettuun aamupalapöytään. Siinä on puuroa tarjolla ja sitten leivät ja kahvit, kaikki mitä kuuluu. Kuuluu semmoiseen terveelliseen aamupalaan. Sen jälkeen me sitten jatketaan keskustelulla, ja siinä kun pikkusen on vajunut maha, niin otetaan jumppatuokiot, lueskellaan päivän lehtiä tai sanomalehtiä, on se sitten paikallislehti tai sitten aamulehti, ja sen jälkeen sitten vähän kysellään kuulumisia ja että minkälainen fiilis on, että mitä tehdään, ruvetaanko tekemään kädentöitä vai lauleskellaanko, vai sitten meillä on myöskin hyvin mielenkiintoinen tämmöinen, että me kuunnellaan pieni pätkä vaikka mielensä pahoittajaa ja siitä sitten keskustellaan ja muistellaan, mitä se tuo mieleen ajatuksia. Kun sinulla on nyt kokemuksia tästä toiminnan järjestämisestä, niin mitä ennen kaikkea nämä asiakkaat hakevat täältä? No minun mielestä asiakkaat hakee sitä, että he pääsevät pois kotoa, eli he pääsevät muiden ihmisten pariin, saavat sosiaalisuutta siinä. Ja sitten sitä ihan virkistymistä, ja mä oon aina sanonut, kun meidän yrityksen toiminta on niin kuin, että me painotetaan taide- ja kulttuuripainotteisuutta siinä, niin mä toivon hirveästi, että semmoiset asiat, mitkä on elämässä ollut mielenkiintoisia, mitä on haluttu tehdä, niin niitä voidaan jatkaa tässä meidän päivätoiminnassa. Eli kun ei enää yksin välttämättä jaksa ideoida ja pärjää, niin sitten tuettuna.